puoleen väliin räminää. Mene raminalaitteen viereen halausetäisyydellä. Mene kyykkyyn raminalaitteen eteen. Kutsu koiraa oikein innokkaasti. Paita tulee! Paita tule tänne, tule! Tule katsomaan! Paita tule! Tule katsomaan! Paita! Tule katsomaan! Tule! Tule, tule! Kutsu vaan oikein hienosti. Paita, Hyvä. Tule tänne, tule! Paita! Tule, tule, tule! Tule tänne, tule! Paita! Tule! Tule katsomaan! Tule katsomaan, tule! Paita! Tule katsomaan! Tule! Tule katsomaan! Tule katsomaan, mikä täällä on! Paida joku uusi laulu. Mut kutsu vaan. Paatu! Joo, jotain tämmöstä, mut kutsu koko ajan samalla. Paita, tule katsomaan, mamma! Täällä on herkkuja! Tule herkkuja! En mä osaa sanoa mitään muuta. Ei se haittaa mitään. Jos sä vaikka tässä juteltaisiin ihan kaiken näköistä muuta. Paita, tule tänne! Jutellaan tän kanssa! Paita, tule tänne! Tule tänne! Nyt saa kyllä tehdä ihan mitä vaan, kunhan saat koiran. Saat nousta ylös ja tulla vaikka tänne päin vähän ja kutsua sitä sille. Paita tänne, tule! Tule tänne, tule! Tule katsomaan, tule! Tule katsomaan, tule! Tule tänne mamman kanssa, tule! Tule katsomaan! Voi että! Hyvä ja Kehu kehu. valtavan Ja pois. upea ja tuu pois sieltä. Minuutti 30 sekuntia oli Ihan hyvä. Okei, eli sitten tulee ne ohitukset pitkällä hihnalla. Ja koira saa itse valita paikkansa, mitä kulkee. Se kulje tästä tonne punaiselle pölkylle. Ole hyvä. Älä vedä. Kutsu vaan. Paita, tule! Hyvä, käänny takas. Kehu sitä. Hyvä tyttö. Hyvä tyttö. Tehdään vielä toinen Saa puhua tuolla matkalakin. Joo, saat kehua. toinen ohitus ja pitkällä hihnalla. Ota houkuttelemalla mukava. Älä vedä. Tule, Paisa! Älä vedä. Houkuttele. Paisa! Tule! Bye bye! Tule tänne, tule! Tule, mamma, tule! Tule vaan! Paisa! Hyvä. Nyt menette vaan reippaasti. Joo, kävele ihan normaalisti vaan. Hyvä. Hyvä. Juttele vaan. Hyvä ja tuu takas.